No niin, se on Teslan Etelä-Pohjanmaan mainososastolta taas päivää. Tässä pohtinut asiaa, on paljon kaikkea keskustelua tullut ton videoiden kommenttikenttään ja muillakin palstoilla keskusteltu että on niissä muiskin autoissa vikoja. Siinä autossa on sitä ja Volsus on DSGtä ja kaikenlaisia vikoja löytyy uusissa autoissa. Että pitää ilmeisesti niin purnaamatta kaikki hyväksyä. Ja mä oon sitä miettinytkin, että mitenkä Volsu on saanut kaikki nuo omat valmistus- ja suunnitteluvikansa asiakkaiden maksettavaksi, että mitenkä ne on niin oikein onnistunut. Mä oon tullut siihen lopputulokseen, että niillä on vaan kyllä vähän jämerämpi tuo taktiikka tuohon hommahan, että niillähän on tosiaan vaihdetahan vaihdelaatikko tai mikä tahansa komponentti, niin pyydetään asiakkaalta puolet. Ja tuossa nyt oli tuonne palstoille tuo palstoille vuodettu se kuluttajariitalautakunnan suositus siitä takuun ulkopuolella hajonneesta lämpöpumpusta. Niin siinähän oli Tesla ainoastaan 1600 suositeltu maksamaan sille asiakkaalle. Mä kyllä ihmettelen, että nekin nyt kehtaa tuollaisesta 1600 € hinnasta takuta, mutta kaipa ne sitten jotenkin tämän asian ajattelua vähän yksinkertaisesti, että se kaikki olisi sitten sitä rahaa vailla. Mutta Volsu on ratkaissut tämän kyllä mun mielestä nerokkaasti. Niin. Tuolla oli muuten hämähäkin seitti. Ai. Ja talvirenkaat on siellä. Niin. Se on vielä rupeaa jo lähestulkoon häämöttämään ja se, että ruvetaan taas Teslalla ajamaan. Talvia kolkuttelee. Niin tosiaan tuo Volsu on kyllä nerokkaasti ratkaissut tämän ongelman, että tosiaan niin tällainen yleinen tyyli näyttää olevan se, että tällaisia virhevastuujuttuja, niin niistä pyydetään puolet siltä asiakkaalta. Tai jos se etenee johonkin vähän eteenpäin, johonkin kuluttajariitalautakuntaan esimerkiksi, niin siinä lasketaan, että sitä remontista tulee sille autolle arvoa ja sitten asiakas maksaa vaan sen tavallaan sitten toisen puolikkaan siitä. Niin kuin nyt tässä Teslankin tapauksessa. Niin. Tosiaan Volsulla, niin siellä on vaan nostettu se remontihinta niin korkeaksi, että asiakas maksaa puolet, niin se on käytännössä omakustanne hinta tai voi olla tulla jopa voittoa siitä hommasta. Ja tässä itsekseni mietin, että onko se Teslan 1000 € remontin hinnan nosto tullut sitä varten, että ne tässä suunnittelee samaa asiaa, minkä Volsu on jo keksinyt aikoja päiviä sitten. Että nostetaan vaan remontin hinta niin korkeaksi ja pyydetään asiakkaalta puolet, niin todellisuudessa sitten menee tosiaan omakustanne hinta. Monet Volsun omistajat on sitten hoksannut, että pikkupajalla niin se jonkun yksittäisen komponentin vaihtaminen niin ei maksakaan kuin muutaman tonni. Eli vähemmän kuin se puolet siitä koko vaihdelaatikkoremontista. Eli sitten taas Volsun vaan huolto-ohjeessa on se, että koko vaihdelaatikko vaihdetaan, siitä ei korjata mitään yksittäistä komponenttia. On näitä nyt tietysti jotakin sellaisiakin tapauksia, mihin on kiltisti valmistaja maksaa koko jutu monellakin merkille, mitä nyt on taas tullut tosiaan keskustelussa vastaan, mutta tosiaan Teslalla kyllä tuntuu tällainen nerokkuus tästä puuttuvan. Ja ne on vaan
Se on ehkä tuo ammattitaito ja nyt näkyy se, että ei ole autoja vielä kauan valmistettu ja kuinka tätä peliä pelataan. Että täytyy sanoa, että hatunnosto tuolle VAK-konsernille ainakin tästä nerokkaasta hommasta. Eli tosiaan hinnoitellaan ne remontit sillä tavalla, että ei mene itsellä pennin latia siitä sitten. Että en tiedä, onko tämä ilmainen vinkki nyt Teslalle, että kokeilkaapas tehdä sama homma. Puolet vaan maksatetaan asiakkaalle, niin se on vähän niin kuin omakustannin hintaa sitten korjata. Saa vähän mekaanikolle töitä siitä ja pysyy leivän syrjässä kiinni kaikki. Sellainen. Se on tosiaan marraskuussa. Taas rupiais Teslalla sitten testatahan, että onko lämpöpumppu kunnossa vai eikö lämpöpumppu ole kunnossa. Mä kyllä ihmettelen, jos en sitä paria kertaa saa rikki tänä talvena, mutta aika näyttää. Mutta sellaista. Tosiaan, onko nykypäivän autot vaan täysiä paskoja ja se vaan pitää hyväksyä marisematta, purnaamatta. Kirjoita tonne kommenttiin, että mitä oot mieltä nykyautosta. Ja jos ei mitään muuta, niin tilaa kanava ja tykkää videosta.